Dog Venturesin teemana on ruoka. Mutta mitä ruoasta? No sitä, että toimisiko geeni manipulaatio. Ja miksi sitä ylipäätänsä pelätään tai on pelätty. Jotkut kammoksuu geenimanipulaatiota, koska se on jollakin tavalla luonnotonta. Siellä on ilkeät tiedemiehet värkännyt jotain laboratoriossaan ja siitä on tullut lopputuloksena jonkun näköinen Frankenstein. Ainakin heidän mielikuvituksessaan. Mitä tämä luonnollisuus nyt siis oikein tarkoittaa? Onko meillä mahdollisesti jotenkin luonnollinen foolihappo ja epäluonnollinen foolihappo? No, ei tietenkään. Se, että jotain, joku on synteettistä, eli juuri siihen epäluonnollinen juttu, niin se ei ole mikään asia, joka näkyy sen kemiallisessa kaavassa ja rakenteessa. Eli toisin sanoen tämä laboratoriossa tehty foolihappo ja luonnosta löydetty foolihappo ovat täysin identtisiä. Voitaisiin melkein kysyä filosofinen kysymys, että voiko olio olla identtinen itsensä kanssa? Ainoa asia, mitä tämä luonnollisuus voisi olla ja mitä se voisi olla jonkunnäköinen hyvä piirre, olisi se, että kyseessä on jonkunnäköinen esteettinen piirre. Se ei ole tietenkään mitään, mikä näkyy jossain jollain alkuaineina tai minkäänlaisina luonnollisuuden atomeina, vaan se on jotain tarinaa, mikä me ollaan liitetty siihen. Se on jotain, mistä me tiedetään, että mistä se on tullut. Kuka sen on kerännyt. Ja kaikkea muuta mahdollista ominaisuutta, mitä me voidaan siihen luoda. Esimerkkinä me voidaan miettiä vaikkapa jotain antiikkia. Tavaroita, joilla on tarina. Jos me mietitään vaikka Kekkosen käyttämiä silmälaseja, niin ei niissäkään ole mitään Kekkosmolekyylejä, vaan ne on Kekkosen käyttämät. Ja vaikka me löydettäisiin täsmälleen samanlaiset silmälasit, niin toinen on toista arvokkaampi. Niin kapitalistisessa maailmassa kuin muutenkin. Sen kautta, että me mielellään ihailemme sitä ja ehkä jopa kosketamme sitä. Mutta mikä siinä on? Joku merkittävä henkilö on pitänyt sitä, mutta mitä siihen jää? Mä olin ottamassa silmälaseja, mutta huomasin, että ne olivat mun päässä. Voisiko kenties Juho Akseli Laitalaisen silmälasit sitten jossain vaiheessa erittäin arvokkaat, vaikka nämä ovat aika romut? Ovat rikki kaiken puolin ja eivät mitenkään erityisen muodikkaat, mutta nämä ovat joskus tulevaisuudessa Juho Akseli Laitalaisen päällä olleita laseja. Sitten tietenkin meillä on se, että joku meidän rakastama henkilö on saattanut tehdä sen ruuan tai aterian sinun lautasellesi. Se maistuu aika erilaiselta kuin sellainen, joka on tehty jossain ravintolassa. Tai sellainen, joka on sitten jonkun vihamiehesi kokkaama ateria. Et välttämättä hae mitään gurmeita siitä. Sen ei tarvitse olla mitään ihmeellistä. Se voi olla makaronilaatikkoa, hernekeittoa tai mitä tahansa muuta. Joku ihminen on käyttänyt aikaa, josta sinä välität ja viitsi nyt tehdä sen sinulle. Nämä eivät ole mitenkään epäolennaisia asioita. Sama juttu tietenkin siinä, että jos olet itse kalastanut jonkun kalan, niin kyllähän se maistuu siinä itse ateriassa, kun olet itse omin kätösisi hakenut sen sieltä jostain luonnosta. Tietenkään edelleenkään siinä ei mitään materialistisia rakenteita ole, että nyt tässä olen hakenut luonnosta tämän matomeita tai mitään muuta. Mutta se on osa sosiaalista todellisuutta. John Searle on muun muassa puhunut sosiaalisesta todellisuudesta niin, että meidän kieli vaikuttaa siihen ja luo instituutioita, jotka pitävät paikkansa. Jotka muovaavat meidän todellisuutta ja ovat ihan konkreettinen osa sitä. Vai mitä me näkisimme, että vaikkapa naimisiin menossa tai naimisissa olemisessa se sopimus, mitä materiaa siellä on, ei mitään.
Mutta me kaikki ymmärretään, mistä siinä avioliitossa on kyse. Siihen liittyy tiettyjä asioita, miten meitä kohdellaan. Sama pätee vaikka rahaan. Rahahan on vain paperia tai metallia tai mitä ikinä, mistä se on tehty. Mutta sillä on arvoa, koska me olemme kielemme avulla luoneet tämmöisen yhteisen sosiaalisen todellisuuden, jonka kautta me voidaan käyttää sitä sellaisena. Ja tätä me voidaan myös miettiä, että ruoka, joka on luonnollista, on tietyllä tavalla kyllä siinä sosiaalisessa todellisuudessa luonnollista. Mielenkiintoistahan asiasta tekee se, että jos sä valehtelet jonkun ruoan olevan luonnosta, vaikka se ei oikeasti ole, niin jos et sä jäisi koskaan siitä valheesta kiinni, niin siinä sosiaalisessa todellisuudessa se käytännössä on luonnosta tullutta ruokaa, koska siinä ei ole mitään luonnollisuusalkuaineita tai muita, mitä voisi labrassa todeta. Me ei voida laboratoriossa sinällään testata näitä sosiaalisen todellisuuden asioita, olioita, instituutioita, mitä tahansa. Sosiaalinen ulottuvuus, todellisuus ei ole mikään täysin epärelevantti asia. Se on saman tyylinen tärkeä ulottuvuus kuin vaikka tämä fyysisen ulottuvuus, jossa vaikka minua lyödään, niin se sattuu. Mutta samalla tavalla sattuisi tietenkin se, että joku sanoisi, että olet aivan vitun perseestä, tai sitten minulle annetaan potkut, tai sitten minulle sanotaan, että nyt sinä et ole enää tämän maan kansalainen ja joudut olemaan paperiton, tai mitä tahansa muuta. Näillä on konkreettinen vaikutus, vaikka sinällään minulle ei tehdä mitään, minua vain määritellään uudestaan, tehdään niin sanottuja puhetekoja. Mutta ruoka. Ruoka on siitä mielenkiintoinen, että totta kai se on myös se, mitä me syödään. Se ei ole vain esine, se ei ole vain se mummon tekemäsi ateria, se ei ole mikään pelkkä kulttuurin tuote, että me ollaan annettu nimi vaikka makaronilaatikko tai muuta ja sit siinä on joku oma historiansa, kuten meille erityisesti Karjalan piirakassa. Me tarvitaan ruokaa, että me voidaan elää. Ja tässä tullaan siihen, että me ei voida vain alkaa jonkunnäköiseksi hipstereiksi asian suhteen. Ruoka nimittäin on hyvin vahvasti elämän ja kuoleman kysymys. Tämän takia olkoonkin niin, että me puheteoilla yritetään jollakin tavalla demonisoida tätä geenimanipulaatiota, niin sitä vaan on pakko tehdä, jos me halutaan elää. Ja tässähän on huvittava puoli siinä, että nämä nykyiset banaanit tai mitkä tahansa muutkin asiat, jotka on jalostunut aika pitkän prosessin läpi, niin niissä on yhä luonnollisuusominaisuus. Jos mä käyn poimimassa jonkun omenan, joka on kuitenkin geenimanipulaation tuotos siellä puussa, ja mä poimin sen puusta, joku näkee, että mä poimin sen puusta, niin sille tulee siitä olo, että tää on luonnollista. Eli me saadaan nämä esteettisetkin elementit sinne geenimanipuloituun ruokaan, jos me niin halutaan. Tai oikeastaan tämä ei ole niinkään haluamisesta kyse, vaan me aletaan vain elää semmoisessa sosiaalisessa todellisuudessa, missä se on luonnollista. Ja mä ehkä ehdottaisinkin, että me voidaan pitää tämä meidän hieno esteettisyys siitä, että vau, mä oon itse kalastanut tämän kalan, tai pitää joku kulttuurillinen piirre jossakin, että tämä on kansallisruokaa tai jonkunnäköinen sosiaalinen tilanne siitä, että joku tekee mulle ruokaa. Kuinka paljon merkitystä sillä on, että onko se geenimanipuloidun tuotteen aiheuttama tai siinä ateriassa oleva osa? No aika vähän ei ollenkaan. Joten mä kysyn uudestaan, että mitä tarkoittaa luonnollisuus, miksi me haluamme sitä, en tiedä, en tosiaan tiedä. Oma näkemykseni on se, että geenimanipulaatio jees, ja luonnollisuus ihan vitun sama, mitä se on ja mitä sen pitäisi olla. Geenimanipulaatiosta monesti puhuttaessa puhutaan jonkunnäköistä Monsanto, tämmönen evil korporaatio, joka tuhoaa kaiken ja muuta, ja kapitalismi sitä tätä tota.
Joo, mä oon samaa mieltä. Kapitalismi aina toimii kovin hyvin tietäen kanssa, mutta se geenimanipulaatio on työkalu. Meillä on monia muitakin asioita, joissa homma voi mennä vituilleen. Lääketeollisuus, lääkkeet. Me ei varmaan silti olla sanomassa, että ei voi olla lääkkeitä. Lääkkeistä pitää päästä eroon, koska joku Monsanto tai sen vastine, lääkeyhtiö tai muuta. Okei, tämmösiäkin ihmisiä on. Kyse on siitä, että miten me hallitaan sitä. Minkälaisia lakeja meillä on geenimanipulaatiosta. Minkälainen vastuu me laitetaan yrityksille, jotka sitä käyttää. Tämä on sitä jännää sosialismia tai muuta kommunistien saastaa, jonka avulla me voidaan pitää geenimanipulaatiohallinnassa. Jos me halutaan, jos lobbarit ei mene poliitikkoja luokse ja tynnää rahaa sinne suoraan kurkusta alas, vaan päätöksiä ehkä tehdään jopa sen takia, että se on oikein. Ja nyt me luntaa kännykästä, mikä olikaan tämän illan dokumentin elokuvan nimi. Se oli Food Evolution. Kyllä, ehdin unohtaa sen tässä hirveässä paasaamisvaiheessa. Food Evolution, jos mä melkein osaan lausua sen oikein, on dokkari, joka kertoo teille, että miksi geenimanipulaatio on ihan varteen otettava vaihtoehto teille kaikille. Nämä rehelliset silmät ei voi valehdella